väl ödmjuka. Varos kuule pullaa, me ruvetaan nyt ottaa heiniä. Pulla pullero. Herätettiinkö me sut päikkäreiltä? Siinä nyt on meidän uusi lypsyasema. Miltä näyttää? Nyt nähdään, mitä siitä tulee. Sä ihmettelet, että mitä tapahtuu, niinkö? Vino tää maa. Oho. Pitää muistaa sanoa miehelle, että älä osta maitoa. Thank you.
jaksaa. Puristusvoima on hävinnyt tästä toisesta kädestä melkein kokonaan. Eiköhän se nyt riitä. Hienosti meni. Hyvä. Siinä on sonnivasikan maidot ja tuolla on meidän maidot. Joo, ei oo helppo. Ei oo helppoa käsille. Varmaan illalla joutuu särkylääkettä ottamaan, mutta saatiin 3 litraa maitoa. Nyt mä meinaan antaa tuolle Sonnin mullille ton lopun maidon, mitä on ehkä toiset 3 litraa tossa. Jatko juoda ämpäristä? Ei oo tissiä. Ei kelpaa. Juon nyt se. Senkin kautta. Sen sitten huomaa. Lehmät on täällä. Ja vasikat. Joo. Pörrykarvainen yrttiorvokki. Ja saan ne olla huomiseen asti täällä. Onnentähti meni tonne huutelee. Se pidätti maitoonsa aika paljon, että oli kyllä aikamoinen homma. Nyt mä lähden kotiin auttaan Toivoa läksyissä. Meinas maito unohtua. Takaisin maitoa hakemaan. Kiitos kun olit mukana. Mä lähden siivilöimään tätä. Siellä saattaa olla joku kärpäinen. Moi moi!